pari sekkaa video. Kato, silloin nyt saadaan näitä yhden tuolla luukun välissä on yksi koppi. Kato, tuolla on yksi koppi. Näin mä sitä. Joo. Joo, varmaan hyvä. Siinä on hyvä. Joo, nää nappaa kuotaakin. Sopivasti. Nää ei mitään. No, perässä se alaspäin vaan varovasti pikkuhiljaa. Kumminkin se kalat on niin. Vedä vaan kanssa mun. No niin, siellä vaan kanssa. Mitäs nuo ihan pieni? Kirjolohta. Kato, toi yksi vetää tuolla ihan hirveä. Mika, sulla on rannassa ihan hirveästi kaloja. Älä muuta sano. Pisti muikkuherrat tuohon. Pistitkö valmiuteen? Pisti. Yksi on kuollut. Yksi tuli valmiinkin kuollut, mitä meni. Sama tuli toisenkin